Jumalan arkki. Raamatun mittojen mukaan tehty. Suunnattoman suuri alus. Jumalan arkki on 16 metriä korkea ja 26 metriä leveä. Sen pituus on 157 metriä. Tämä Ark Encounteri, Noan arkki täällä Kentuckyssa, on maailman suurin käsin tehty puurakennus. Noan arkkiin mahtui Noan vedenpaisumuksen aikana helposti kaikki maailman luodun lajityypin edustajat, eli ihminen ja kaikki Jumalan luomat eläimet. Tietenkään kaloja ei tarvinnut ottaa, vaan kaikki ne, jotka hengitti sieraimien kautta. Niitä oli noin 1700 lajityyppiä. Ja suuri osa oli kaksi paria, naaras ja uros, ja sitten puhtaista eläimistä oli 7. Eli yhteensä arkissa oli vain muutamia tuhansia yksittäisiä eliöitä. Arkissa oli yksi ovi, ja Jumala kutsui Noan arkkiin sisälle, että tule sinä ja perheesi arkkiin. Se tarkoitti sitä, että Jumala oli itse arkissa. Oli turvallista olla vedenpaisumuksen aika Noan arkissa, kun Jumala itse oli mukaan arkin sisällä. Noan arkki onkin hyvä vertauskuva Herrasta Jeesuksesta, sillä Jumala on ja oli Kristuksessa ja kutsuu meitä kaikkia sisälle Herran Jeesuksen armoon ja pelastukseen. Ja Jeesus on ovi, jonka kautta ainoastaan päästään pelastukseen iänkaikkiseen elämään Isän luokse. Samoin kuin Noan arkissa oli yksi ovi, jonka kautta Jumala kutsui ihmiset ja eläimet pelastuksen suuressa armossa. Suunnattoman suuri alus tältä kaikkia. Ajatelkaa, 157 metriä pitkä. Sellainen jalkapallokenttä kalpenee tämän arkin rinnalla. Kaikki satukirjat esittelee Noan arki semmoisena pikkupurkkina, jossa kirafien päät sojottaa ikkunoista ulkona. Kuinka hallaa ne tekeekään lapsille, kun arkki sitten esitetään semmoisena satuna lapsille. Ne ei ollenkaan lapset saa kuvaa tästä todellisen historian Noan arkista, joka oli valtava, suunnattoman suuri merikelpoinen alus, johon mahtui helposti kaikki maailman luodutuja lajityyppien edustajat, ja tilaa jäi roimasti
arkki oli aivan liian suuri sitä varten, paljonko sinne tuli sisälle. Se kertoo vaan siitä, kuinka Jumala on armossaan rikas. Ja kuinka siellä olisi ollut tilaa vielä monille. Mutta, ja kuinka ihmiset halveksivat Jumalan armoa. Niin kuin tänä päivänäkin ihmiset halveksivat Jumalan armoa Herrassa Jeesuksessa. Ja ylpeydessä nauravat sille. Eivätkä ole tarvinneet nevinään Jumalan armahdusta ja pelastusta. Mutta samoin kuin kaikki arkin ulkopuolelle jääneet tuhoutuivat vedenpaisumuksessa. Samoin kaikki tuhoutui viimeistään tulessa tai Jumalan edessä viimeisellä tuomiolla. Kaikki, jotka eivät ota Herran Jeesuksen armoa ja pelastusta vastaan evankeliumin kautta. Se, joka uskoo Herran Jeesukseen niin kuin Raamattu opettaa, se perii iankaikkisen elämän, koska Herran Jeesuksen ristin uhri luetaan silloin semmoisen ihmisen syntien edestä viimeisellä tuomiolla. Ja Jumala ei muista semmoisen ihmisen syntejä. Siinä on Jumalan rakkaus ja armo, että Jumala armahtaa meidät ihmiset, vaikka me olimme pahoja, emmekä ansaitsisi Jumalan armoa, niin Jumala armahtaa meidät silti. Jos otamme nöyrymme ottamaan Herran Jeesuksen rakkauden ja armon vastaan. Jumala kuoli meidän puolestamme, vaikka me olimme pahoja, koska Jumala on rakkaus. Mutta rakkaus ei hyväksy vääryyttä ja syntiä. Ja siksi ne, jotka rakastavat enemmän syntiä ja vääryyttä ja laittomuutta kuin Jumalaa ja vanhurskautta, saavat syntiensä ja rakkautensa ja himoisen mukaisen palkan. Massiivinen alus. Mutta tämäkin massiivinen alus kalpenee sen rinnalla, kuinka massiivinen Jumalan rakkaus ja armo on Herrassa Jeesuksessa. Ajatelkaapa sit. Uskomattoman iso alus. Kerta kaikki. Nykyäänhän eri lajeja on noin 8 miljoonaa. Noa-arkkiin meni sisälle noin 1700 luotua lajityyppiä. Ja niistä on lajitumisen kautta syntynyt kaikki nykyiset lajit. Ja huomioitavaa ja tärkeää ymmärtää on nyt se, että lajiutuminen ei ole evoluutiota, vaan lajiutuminen on vastakohta evoluutiolle, koska lajiutumisessa aina menetetään informaatiota. Lajiutuminen voi tapahtua vain, kun on olemassa rikas kantapopulaatio, josta syntyy osapopulaatio, joka ei enää kykene tietyn ajan, tai ei välttämättä voi kyetäkin, mutta ei risteydy enää luonnollisesti kantapopulaatioedustajien kanssa. Ja osa populaatio voi viedä vain osan kantapopulaation sisältämästä informaatiosta. Siksi osa populaatio on aina informaatio köyhempi kuin kantapopulaatio. Ja näin uudet lajit, mitä lajitumisen kautta syntyy, ovat aina informaatio köyhempiä kuin kantapopulaatio. Ja me ymmärrämme, että tämmöinen informaatiota hävittävä prosessi kuin lajiutuminen, niin se ei voi jatkua kovinkaan pitkään. Esimerkiksi gepardista ei enää lajiudu yhtään mitään, koska sen informaatioperimä on niin köyhä. Tai tanskandokista ja chihauasta, ei niitä voi enää
jalostushan toimii samoilla periaatteilla kuin luonnossa lajiutuminen. Ja ihminen on saanut jalostettua parin sadan vuoden aikana noin 400 erilaista koirarotua, mitään uutta rakennetta tai informaatiota kehittämättä. Sen takia, kun ne sudenkaltaiset alkukoirat olivat niin informaatiorikkaita, niin oli suuri muuntelukapasiteetti ja mahdollisuus moniin erilaisiin variaatioihin. Ja siksi lajituminen on tuottanut, eikö jalostus on tuottanut niin paljon erilaisia koirarotuja. Mutta enää ei voida lähteä sihauasta ja tanskantökistä jalostamaan yhtään mitään, koska jalostus on hävittänyt sen informaation. Ne ovat informaatioköyhiä muotoja verrattuna siihen alkuperäiseen muotoon, mistä ne lähdettiin jalostamaan. Ja samoin tapahtuu lajiutumisessa. Informaatiota menetetään, kun lajit sopeutuvat uusiin ympäristöolosuhteisiin. Rekombinaatio, eli muuntelumahdollisuudet pienenevät. On vähemmän alleeleja, koska uusi osapopulaatio sisältää vähemmän geenejä kuin alkuperäinen populaatio. Koska uusi laji, joka syntyy, tai osapopulaatio, alapopulaatio, voi ottaa vain osan siitä kantapopulaation alleelijoukosta mukaansa. Ja kaikki tämä sopii Raamatun ilmoitukseen täydellisesti, koska alussa Jumala loi eliöt. Me voimme ennustaa Raamatun ilmoituksen perusteella, että Jumala loi eliöt informaatiorikkaiksi, koska Jumala antoi käskyn, että eliöiden tulee lisääntyä ja levittäytyä ja täyttää maa. Silloin me voimme ennustaa, että ne täytyy olla varustettu suurella muuntelukapasiteetillä, että ne pystyvät lisääntymään ja täyttämään maan ja sopeutumaan erilaisiin ympäristöolosuhteisiin. Tämä on täysin järkevää ja johdonmukaista. Ja sopii täysin siihen todistusaineistoon, mitä me nykyään havaitsemme eliöissä. Ja nyt sitten kun eliöt ovat lisääntyneet ja täyttäneet maan, niin niiden me emme enää näe semmoista muuntelua kuin alussa, koska me näemme vaan jo pitkälle sopeutuneita eliöitä maailmassa. Mutta jos me olisimme olleet alussa katselemassa ja silloin kun eläimet tulivat arkista, niin me olisimme nähneet sitä nopeaa lajiutumista. Niin kuin nopea jalostus on muutaman sadan vuoden aikana tuottanut kaikki näkemämme koirarodut. Ja kun eläimet lähtivät arkista ja menivät uusille alueille, niin se muuntelu on ollut todella nopeaa, koska pienissä populaatiossa tämmöiset muunteluerovaiset tulevat vielä paljon nopeammasti esille kuin suurissa. Ja silloin eläimet on alussa liikkuneet tietenkin pienissä populaatiossa ja luonnonvalinta on sitten vaikuttanut sen, että ne, joilla on ollut parhaat ominaisuudet aina tiettyihin oloihin, ovat siellä pärjänneet parhaiten ja sitten taas toiset jossain toisella. Ja lyhytkarvaiset koirat kuumilla alueilla, pitkäkarvaiset koirat kylmemmillä alueilla, sillä ja ne ovat sopeutuneet omiin ympäristöönsä sitten. Näin on muodostuneet sitten omat rotuunsa sinne ja myöhemmin on tapahtunut sitten mutaatioita, esimerkiksi mutaatio, joka estää koiria kasvamasta tarpeeksi suuriksi, jättäen pieniksi, niin on sitten yleistynyt jossain päin maailmaa ja sillä, että mutta tämä on voinut, koska lajituminen perustuu niin muuntelumahdollisuuksien menetykselle, eli rekombinaatiomahdollisuuksien pienentymiselle, niin siksi se voi tapahtua nopeastikin. Mutta sitten kun se muuntelukapasiteetti on ammennettu loppuun, niin se tyssää siihen. Ja näin on nyt tapahtunut. Nykyään ne eliöt, tiikerit, leijonat, gepardit, ei ne enää lajidu mihinkään. Niiden muuntelukapasiteetti on ammennettu loppuun. Ja kaikki tämä sopii Raamatun ilmoitukseen kuin nappi päähän. Ja tämä on kaikki evoluutioteorian vastaista, koska evoluutioteorian mukaan kaikki pitäisi aina kehittyä koko ajan, mutta me ei nähdä missään kehitystä. Evoluutioteoria tarvisi mekanismin, joka kehittäisi uutta informaatiota ja osoittaisi sen, kuinka evoluutio etenee. Mutta koskaan ei ole havaittu tämmöistä mekanismia, joka kehittäisi uutta informaatiota, eli makroevoluutiota, uusia rakenteita. Uusien rakenteiden syntyminen olisi osoitus makroevoluutiosta. Mutta
koska ne ei ole nähty, että uusi rakenne syntyisi. On nähty ainoastaan jo olemassa olevien rakenteiden erilaisia variaatioita. Ja tämä sopii kuin nappipäähän siihen, mitä me odottaisimme Raamatun ilmoituksen perusteella. Koska me odottaisimme, että Jumala loi ja varusti eliöt suurella muuntelukapasiteetilla, että he pystyisivät sopeutumaan maailman eri olosuhteisiin. Ja sitten kun evoluutionisti näkee tämmöistä muuntelua, kun eliöt sopeutuu olosuhteisiin, niin se sanottu katso evoluutiota. Ei, katso muuntelua on todellisuudessa se, mitä pitäisi sanoa. Koska mitään uutta ei kehitty, vaan jo olemassa olevan variaatiota nähdään, kun tuodaan esiin pakattua informaatiota ja sitä rekombinaatio tuo esiin niitä mahdollisuuksia, jotka Jumala pakkasi sinne eliöihin, kun se sekoittelee allelle ja tuo esiin uusia mahdollisuuksia, mitä on olemassa luoduissa eliöissä. Evoluutio, mutta rekombinaatio ei ikinä tuota uutta informaatiota, semmoista, jota ei olisi ollut olemassa. Rekombinaatio ainoastaan sekoittaa, niin kuin jo olemassa olevaa korttipakkaa sekoitettaisiin, se on rekombinaatio. Tästä jäätään aina uusi käsi, niin kuin katkossa jäätään aina 5 korttia, niin rekombinaatio vasta siitä, että korttipakkaa sekoitetaan ja sitten jäätään uusi käsi ja syntyy erilaisia kortteja. Se tarkoittaa, että erilaisia variaatioita, erilaisia osapopulaatioita. Kun taas evoluutio vaatii siis sitä, että syntyisi täysin uusia kortteja. Eli syntyisi kaloudessa, rupeaisi syntymään siipiä ja hengityselimiä ja sun muita. Semmoisia kortteja, mitä sillä ei ole perimässä, sen pitäisi ruveta syntymään. Kun me nähdään vaan sitä, että eliöt lisääntyvät lajityyppiensä mukaan, eli koiraeläimistä syntyy vain koiraeläimiä, mutta niin se on suuri muuntelukapasiteetti ja variaatio. Tarkoittaa sitä, että jo olemassa olevaa korttipakkaa sekoitetaan ja siitä saadaan erilaisia yhdistelmiä, mutta sinne ei tule uusia kortteja, eli uusia rakenteita. Kaikki sopii Raamatun ilmoitukseen. Sen kautta me ymmärrämme, miksi arkkiin täytyy mennä niin vähän oikeasti eläimiä. Ja niistä on ilman evoluutiota syntynyt kaikki maailman miljoonat niin sanotut lajit. Eli lajikäsitys on ihmisen keksimä käsitys. Ja se nykyinen lajikäsitys biisis ei vastaa sitä Raamatun luotua lajityyppiä, eli kind. Kind tarkoittaa luotua lajityyppiä, eli semmoista heimotasoa. Kun taas species tarkoittaa sitä, että vaikka leijona ja tiikeri on kaksi eri species, eli lajia, mutta koska ne voi risteytyä keskenään ja tuottaa jälkeläisiä, se kertoo, että ne kuuluu samaan luotuun lajityyppiin. Siksi sinne arkkiin ei mennyt leijonaa ja tiikeriä, vaan meni niiden kummankin leijonan ja tiikerin kantamuoto, josta on sitten syntynyt luonnollisten prosessien kautta, laitumisen kautta leijonat ja tiikerit ilman evoluutiota, ilman uuden informaation kehittymistä ja ilman uusien rakenteiden kehittymistä. Biologia tukee kertomusta ja tosi tapahtumaa ja Raamatun ilmoitusta Noan arkista.